Hello! Täällä ollaan. Vielä vähän kaikuu, mitä mä oon nyt tässä melkein 3 viikkoa asustellut. Kaikki on mennyt tosi tosi hyvin. Ei ollut mitään ongelmaa koko ajan, vaan niin tuntuu enemmän kodilta. On kyllä koko ajan ollut ihan semmonen tosi onnellinen olo täällä ja helpottunut. Ei oo tarvinnut stressailla asumishommista ja muutenkin joka aamu, kun mä täällä herään, niin on semmonen olo, että onko tää mun koti ja että mä rakastan tätä kotia ja jotenkin, että minulta ei enää mitään puutu. Paitsi poikaista. No ei. Mutta tosi, tosi hyvä on kyllä olla täällä. Tää paikka on tosi kiva. Rauhallinen, mutta lähellä keskustaa. Ihan meren rannassa ja kaikki on tosi hyvin. Nyt on 21. päivä lauantai. Huomenna sunnuntaina mulla on sitten tankkauspäivä. Kauan odotettu sellainen. Ei ole tällä dietillä vielä kertaakaan testattu tankkailla. Nyt me se tehdään. Mulla oli viime yönä tullut 1,2 kiloa paino alas. Niin hyvä hetki tankata. Sitä nyt siihen asiaan, miksi mä täällä nyt olen. Niin ajatus on kuvata mun tankkailuja ja muutenkin sitä päivää. Mun pitäisi käydä ruokakaupassa ja vähän suunnitella, että mitä ruokia mä haluaisin syödä. Ja puhuin itse asiassa valmentajan kanssa puhelimessa ja mä sanoin, että leipää, pullaa, jätskiä ja riisipuuroa. Ne vois olla kivoja. Ja sit jos mahtuu vielä makroihin, niin ehkä vähän jotain hedelmäkarkkeja tai jotain. Mutta susia en saanut kinuttua. Ja se syy siis on siinä, että koska tarkoitus on tankata hiilaria ja susissa on kuitenkin sen verran rasvaa, niin ne ei nyt päätynyt huomisen menuun, mutta ei se haittaa. Jätskillä pääsee pitkälle. Miten voi olla näin vaikea päättää, että mitä haluaa? Nyt kun, tiedättekö, niin kun saa valita, niin ei tee mitään niistä asioista mieli, mitä on himoinnut. Ja ajatellut, että sitten kun tulee tilanne, niin sit mä haluan syödä tommosta. Niin nyt ei sit niin kun tee mitään niitä asioita mieli. Ihmismieli on kyllä ihan todella erikoinen. Just sen takia, että nyt kun sais, niin ei sitten haluakaan. Tai siis haluaa, mutta että ei osaa päättää. En ole mitään kauppalistaa tehnyt, mutta mä menen nyt sinne niin ja katon sitten, että mitä tarttuu mukaan. Oi oi oi. Se mitä on viime vlogin jälkeen tapahtunut on tämä. Täällä on ihan kesä. Tää on selkeä tankkauspäivän merkki. Tässä on kaikki mitä mä ostin tälle päivälle ja ensi viikolle. Tässä on myös vähän ruokia, mutta esimerkiksi tää protsku, mousse juttu ja riisipuurot ja jätski, leipä ja pulla on huomiselle. Mä oon täällä nyt vaan tehnyt töitä, vastailu viesteihin Instagramin puolella ja onnistuin poistamaan 300 viestipyyntöä. Vähän ottaa päähän, mutta näitä sattuu. Nyt mulla on kulmaverit naamassa. Ajattelin pitää semmosen kunnon kauneudenhoitoillan, kun mä oon yksin täällä. Ja huomenna on sitten kuvaukset, niin hiustenpesua, kulmien värjäystä, kasvonaamio. Valkasin myös hampaat. Ja onkohan mulla sitä valkaisuainetta nyt täällä jossain, en tiedä. Hyvää huomenta. Olisin halunnut vielä nukkua, mutta ei voi mitään.
Nää mun korkkarit alkaa olla ihan tosi oksettavat jo, ja mä oon puhunutkin, että pitää mennä tilailee uusia, mut nyt nää niinku alkaa hajoa myös käsi. Asia on kuulkaas nyt niin, että mä olin ostanut liian vähän hiilaria. Mä käyn tekee pienen aamukäppäilyn ja sitten kaupan kautta kotiin haetaan mansikoita, yksi banaani ja ihan vähän lisää leipää. Ei haittaa yhtään, että olin ostanut liian vähän. Musta tuntuu, että tänään tulee aika kaunis päivä. Mä voin kertoa, että ei ole ihan itsestäänselvyys, että täällä saa merenrannalla näiden puiden alla tehdä aamulenkkejä. Aivan, se banaani meni sitten siinä. Kello on vasta ton verran. Hiilariaa! Oi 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 oi! Tätä on odotettu. Nam, riisipuuroa ja leipää ja raijustomansikoita ja kahvia. Söin tossa äsken ja tää on kyllä niin tankkauspäivä, kun tulee ihan siis sairaan kylmä ja väsyy, mutta sitä se hiilari tekee, kun annetaan likalle vähän enemmän, mitä on totuttu nyt muutamaan viikkoon. Mutta joo, teen töitä tässä puhelimella ja julkaisen yhden kamppiksen ja sitten ei muuta kuin chillausta tässä ennen seuraavaa ruokaa. Tää on aina päivän lempihetki, kun saa meikata tässä rauhassa ja kuunnella musaa ja juoda päivän nokkaa. Tuolla nyt riisit keittymässä. Sieltä on tulossa lounasta. Vähän vähemmän kanaa, mitä normaalisti. Ja sitten 100 grammaa riisiä. Eli sen verran, mitä mun treenin jälkeisessä ruuassa diettiin ennen oli. Eli hyvin hiilaria. Epätodennäköisempää on se, että tällä tavoin olisi menetelty laajan tilaisuuskaupan yhteydessä. Ihanat teistä on siellä laittanut esimerkiksi mun TikTokiin kommenttia, että milloin tulee uusi video YouTubeen. Ja sit mä oon vaan vastannut, että, niinku, että mitä te haluaisitte nähdä. Ja sitten on paljon toivottu äidin kanssa. Ja ajattelin, että seuraavaksi kun menen Seinäjoelle, että äiti tulee tänne, niin kuvataan yhdessä joku uusi yhteinen video, kun sitä on toivottu ja te tykkäsitte siitä viime videosta tosi paljon. Rehellisesti täytyy sanoa, että tää YouTube on oikeesti tosi työläs ja siihen nähden, että paljon tää tavoittaa ihmisiä verrattuna esimerkiksi mun Instagram-julkaisut tai vaikka TikTok-julkaisut. Tästä ehkä puuttuu semmonen tietynlainen niin kun motivaatio. Sit musta tuntuu, että nää on tosi niinku yksitoikkoisia nää videot ja samaa settiä niinku videosta toiseen. Niin mä en oikein tiedä, että onks nää niin kiinnostavia esimerkiksi tämmöset niinku perus My Date, koska mun päivät on tosi samanlaisia ja tosi paljon on no sitä samaa. Niin semmosia ajatuksia niinku tämän kanavan suhteen ollut. Jos sulla on jotain sanottavaa, kritiikkiä, palautetta, jotain mitä voisin tehdä toisin, niin kommentoi tohon alas, koska ne auttaa mua niin kuin oikeesti enemmän, mitä te uskottekaan. Niin merkkaa kyllä tosi paljon ihan kaikenlainen palaute. Ja sitten mä voin kehittää itseäni ja viedä tätä kanavaa aina eteenpäin. Mä en tiedä, miten mä kehtaan näyttää tän, mutta viime videossa muutettiin. Tää oli aivan siisti. Mitä tänne on tapahtunut? Mitä? Miten tää voi mennä näin nopeeta? Varmaan kun tiedättekö, tää on ihan tupaten täynnä ja sit vaan on silleen, että no ei ne kuitenkaan sinne mahu, niin sit vaan tunkee ne
Mutta tota, jos jotain, niin tää on ollut elämänpelastus ihan oikeesti. Mä en tiedä, miten mä oon pystynyt elämään ilman tätä viimeisen vuoden. Ja täällä on sitten lisää vaatteita ja takit. Nyt vois kyllä järjestää vähän tätä kaappia. Ei tuu muuten yhtään mitään. Okei, ei olisi pitänyt sanoa mitään, että siivoo, koska nyt mä rupesin sit kuvaa TikTokin videoita. Mä oon muuten jokaisessa somessa, että Aada Lansiluoto. Snappi, Instagram ja TikTok. Pääset vähän sieltä stalkkailemaan sitten lisää. Oon mä tässä pari vaatetta viikannut ja sitten mä mietin mun elämänvalintoja, että miksi piti vetää hylly alas tuolta. Ei muuta kuin töihin! Tää on nyt tämmönen kunnon what I eat in a day, mutta seuraava ateria on leipää. Kävin äsken muuten kaupassa hakeen ne tarvittavat jutut vielä ja tämä. Tätä mä oon halunnut. Okei, nyt mä en malta. Mun on pakko saada maistaa tätä. Kattokaa! Oh my god! Ja leivän päälle pakollinen on suola. Sehän meni hyvin. Nyt pitäisi täältä sotkun keskeltä kaivaa jotkut hienot korut. Okei, mä päädyin nyt tämmösiin koruihin. Nää on kuitenkin sporttikuvaukset, niin ei nyt ihan liikaa saa laittaa. Tää oli vähän extemporee kuvausreissu. Mennään kuvaa Intensedin uutta mallistoa ja mulle itse asiassa sitä vielä itellä oo. Joten mä lähden ihan vaan jossain random vaatteissa ja sitten Kiira tuo ne mulle. Mä laitan nyt kaikki kammat ihan valmiiksi ja sit rupeen tekee päivällistä, johon kuuluu tämä. Nyt on vaatteet vaihdettu. Laitoin jotku ihan randomit päälle. Semmoset vaan, mitkä on niinku helppo ottaa nopeasti pois. Ja tän saa sitten päällekin, jos tulee vilponen. Ai hei kuti! Sunnuntaisin tehdään töitä. Ei se haittaa, koska mä tykkään tästä niin paljon. Tuntuu, että aina sama virsi, mutta se on totta. Nyt mä yritän löytää Elorannan Kiiran ja Ernon. Mulla on ehkä vähän liikaa päällä nyt. Mä lähdin ja ajattelin, että onkohan liian vähän vaatetta, mutta täällähän on ihan superlämmin. 12 astetta. Tosi lämmin ja tässä ei edes tuulekaan. Erno, nyt mieti sanat tarkkaan. Nyt saat mun YouTube-videolle. Kuka sä oot? Moi, kuka sä oot? Erno. Mahtavaa. Pieni yllätys. Sinä oli niinku mun synttäreitä. Tää on muuten sit sekaan. Joo, mä oon kuullut. Joo, mä oon kakkäri. Tytöt vaihtaa vaatteita, niin saatana on korkeama. Onko niin korkea paikka? On lopenissa. Wow. Ihana. Ohjaa sä vähän. Joo. Toisen jalan päälle, olla sillä vähän poikittain. Ai siis kumpi? Vanha taivu. Nyt joko kella näin mun kertaa. Täällä on meidän toinen malleista, tai yksi malleista. Siellä on. Niin, tämmöstä. Tuu haastatteluun. Mä olen livin. Mikä fiilis?
ihan mieletön. Mieletöntä olla täällä Mielen vikasta siellä. Taustalla toiset tekee töitä ja toiset sitten vain chilloi. Me oltiin jo tuolla. Ja hyviä tuli. Tuli, erittäin hyviä. Pistä se. Joo! Niin mä lamenen vaan tuolla. 1, 2, 3. Minä mun mihin näistä? Jos nyt tohon niinku ihan kuin lapsiperheen kanssa lähtis jostain paikasta paikka, niin kuin A-paikkaan B, kun hirveesti kamaa. I spread my beans. Let's go! Mä voin mennä tän hiekkakesän päälle. Sinne poseeraan vai? Mad Ventures! Kyllä, musta tuntuu, että tää ei nyt tässä, niin kuin tässä vlogissa näytä hirveän hienolta, mutta musta tuntuu, että niistä kuvista oikeesti tulee ihan jeppis. Anteeksi, ihanaa! Mä sun malli myös. Hotista hottimpi. Otetaan. Täällä me ollaan kasojen keskellä. Otetaan samassa paikassa. Ja sitten ne niinku täsmää. Pikku sneak peek, nyt on hyvä. Pistä siihen. Matkalla vikaan. Mestaan. Mulla on oltu matchi koko päivä. Wow. Nyt alkaa vähän väsyttää. Olen nälkää! Niinku se, siis se sanoi mulle siitäkin. Jaa, vaihtamaan vaatteitoon. Ei, mitä täällä tapahtuu? Priva show! Wow! Ihana! Boss! Noniin. Wow! Pikkusen on kylmä, mutta miten meillä menee? Tosi hyvin. Tosi hyvin menee. Tulee hienoja kuvia. Joo, paljon ollaan saatu otettua kuvia. Uudet shortsit. Uutta mallistoa. Jee! Yeah. Kiitos, no niin, tää oli siinä. Nyt on kaikki setit kuvattu ja varmaan vähän erikoinen näkyy kuin pylly vilkkuu sortseista, mutta se on kesäny. Mä tulin kotiin just kuvauksista, oli kyllä ihana kuvauspäivä ja mä oon ihan syväjäässä, mutta nyt jätskiä, se varmaan auttaa asiaan ja sitten pullaa ja jotain kivaa ohjelmia. Nyt on hyvä olla. Kiitos kun katsoit tän videon ja lisää mun juttuja pääset seuraamaan Instagramissa ihan reaaliaikaisesti. Hyvää yötä!